Baby, Team Belta ass. Varo mitä sä puhut, man. You might get. Meidän oma blog ja mä oon vasta 2-2. Team no läkki, meillä on päällä aina butts. Kaikki tietää kuka sendää nää shots. Liian monta korttelia, liian monta blacks. Meillä on switch, ei niinku tais Amerikka. Älä ees puu, jos et backkää sun kaveria. Mis mä oon ollut tekemässä paperia. Posted up, mä mallisin galleria. Kroski meni Jylla, ei käyttänyt maski. Belte ass, joo pienestä asti. Kroski active, se napas päiväs 2. Smoke they ass, laita kaikki ne mun as. Mun äijät sano dropaa biisejä, tee musaa. Tytär näkee me, ne tykkää aina meitä kuvaa. Meti on block, viime kerran se oli rumaa. Mihin vaan mä meen, 762 pysy mukaan. Ja jos me dropaa dis, mä en kelannut backiin räppää. Jos me puhutaan rahasta, meidän taskut ei tuu matchaa. Kuinka monta kertaa se kukaan oltu niitä läkkää. Muista otti huudel aina treenaa miten blästää. Nyt kun bugi meen tykkää liiku ku on pimee. Venätä sitä ulko nähti ku se meni inee. Heti kun se tulee ulos olla valmi iskee. Gangsta on a phone live jätettiin se itkee. Meidän oma blog ja mä oon vasta 2-2. Team no läkki meillä on päällä aina butts. Kaikki tietää kuka sendää nää shots. Haluan poliisista kerran. Tästä on tapahtunut. Sit varmaan. Numero just, tää on koneetekki. Vieläkin vai? Tuo. Hei, piti tuo Joshun. Palleelle. On pallella. Ai. Ei vielä käsi. Steffi, käytä hakee seuraava jättä koneet. Joo, sit voidat. Joo, laita koneetekki, teette tällä.